eräänä yönä minulla oli vaikeuksia nukkua. Kello oli noin 2 yöllä ja makasin vain hereillä sängyssäni. Luulin kuulleeni jotain huoneeni ulkopuolelta, joten jäin paikalleni kuuntelemaan. Kuulosti siltä kuin joku olisi hereillä ja kävelisi ympäriinsä alakerrassa. 5 minuutin jälkeen kuunneltuani samoja ääniä, se ei kuitenkaan tuntunut enää normaalilta, kukaan ei kävelisi niin paljon keskellä yötä. Kurkistin hiljaa makuuhuoneestani ja kuulin selvästi askeleita keittiön alueelta alakerrasta. Katsoin vanhempieni makuuhuoneen ovea, se oli kiinni, joten ei vaikuttanut siltä, että he olisivat hereillä. Kävelin sitten kaiteen luo ja kurkistin eteiseen kuunnellakseni tarkemmin. Askeleet voimistuivat. En pystynyt sanomaan, olivatko askeleet miehen vai naisen, mutta ajattelin, että joku oli murtautunut sisään. Askeleet kuulostivat kuitenkin edestakaisin käveleviltä, joten en tiennyt mitä ajatella. Vaikutti myös siltä, että henkilö olisi sukkasillaan. Äänensävyn perusteella käytävä oli laatoitettu. Kun kuuntelin kaiteen ääressä pidempään, mikä tahansa olento ääniä aiheuttikaan, käveli pidemmälle käytävää pitkin, kunnes se saapui eteisen kohdalle suoraan alapuolelleni. Tässä vaiheessa minun olisi pitänyt nähdä mikä tahansa siellä oli. Eteisessä oli iso matto ja pystyin selvästi erottamaan, milloin askeleet osuivat matolle ja milloin ne siirtyivät takaisin laatoille. Tämä näkymätön olento jatkoi käytävällä edestakaisin kävelemistä suoraan silmieni edessä muutaman minuutin ajan, samalla kun nojauduin kaiteen yli järkyttyneenä. Menin vanhempieni huoneeseen kertomaan, että talossa on jotain. Mutta juuri kun isäni ja minä tulimme ulos, askeleet lakkasivat. Isäni uskoo vakaasti, että talomme on kummitellut aiempien kokemusten perusteella, mutta hän ei ehtinyt kuulla näitä askelia. Uskomme, että joko hän tai minä olemme tuoneet hengen taloon. Hän työskenteli tuohon aikaan yöt mausoleumissa, ja minä olin kokenut oudon tapahtuman hylätyssä talossa ennen tätä. Tämä on yhä yksi oudoimmista kokemuksista, joita olen kotonani kokenut, ja ajattelen yhä, kuinka peloissani silloin olin.